Moi ja tervetuloa tähän videoon ja tänään opettelen tekemään tämmöisen hienon väritekstiefektin. Joten jos olet katsonut miten mafiateksti tehdään, niin voit aloittaa suoraan. Noin, aloitetaan eli luodaan uusi layer. Otetaan Brush-työkalu ja painetaan tässä tekstin päällä noin. Valitaan Multiply. Sitten tämän väriharjan saa ladattua tästä osoitteesta. Noin, ja sitten kun on valittu Multiply ja oikea hiiren klikkaus Create Clipping Mask, se piilottaa kaikki nuo ylimääräiset tuonne taakse. Sen jälkeen luodaan tämä Layer 0 tason yläpuolelle uusi maski. Painetaan muutaman kerran tällä alapuolella. Mennään Edit, Transform, Perspective ja vetää keskemmälle. Nostetaan hieman tuonne ylemmäksi. Näet että se on täällä pohjalla. Painetaan OK ja vaihdetaan multiplyksi tämäkin. Näin helppoa tehdä väritekstiefekti. Kiitos kun katsoit ja nähdään ensi videossa. Moi!